Hyvää huomenta, ritarin matkalaiset. Tänään me kattaa kameran messiin tyyjiin, koska me käy hullu. Ei me tahtoa näyttää, miten pirteänä Otto aina aamusi. On siitä kumman pirteä. Kävi aamupuntin tekemässä ja kaiken näköistä. Tuolta tulee Otto. Huomenta päivän sede. Päivän. Mutta ja Kentsuko tietää, että mä oon niin vitokova työntekijä, että huppuu. Ei, kyllä se justiin soitti, että jättältä vaaditaan kovaa työpanosta. Se on ihan samalla, että siellä on kamera pittu ottaa, vaikka se on painautunut. Se on niin vammaisen näköinen sen kanssa, se ei voi olla huomaamaan. Se on semmonen juttu, että sä en työskennellä tänään. Koko viikko on just siinä, että mä oon joku kanssa yhden vai saatettu vaan kuvannut. Nyt sen tää kameran mukana. Sitä on sulla ylipäätään työntekoa. Tulee paljon tulee tekstiä, mutta ei hirveesti tekoja näe yleensä. Sä voit kysyä meiltä seuraajalta, että miten sä voit tehdä töitä, että jos sulla on kamera kädessä. Nekin voi miettiä sellaista asiaa. Niin. Voi hyvin olla mahdollista, että illoin ja pitkä kentään nosti. Tänään on ilmasta yhtäkään akkua. Valheessa on hyvä elää. Tämmönen on Australian liikenne. Kaikki se iso. Ei, paitsi muna. Kaikki menee päin vittua, paitsi kyrpä. Terve. Vittu netana, saatana. Tässä se seistää seuraa puoli tuntia. Niin. Ja kello nyt 6.53. Reittämättä aikalla toi 10 kilsaa jäljellä. Olette kamerassa. Jiihaa! Tää on hyvä tiedä, tässä ei ikinä liikennettä. Totta. Onko tässä 6 vai 70 rajoitus? 70. Ei kun 100. Tässä on se kamera vaan, mä vittin selvästi rapsuttaa enää. On tässä satana. Joo. Niinku viime sunnuntaina. Illun kaltimmansa Ikea. Ai että vähän liapullia maistelee. Vittu näyteltiin, oli niin hyvissä suin Ottokin siinä. No, ajetaan Ikea kohti. Tunnelin jälkeen kamera. Otto räväyttää siihen kameraa. Sieltä. Ei siinä vielä mitään. Mennään Ikean pihaan. Ikean perkele kiinni. Ei saanut lihaa vaan lihapullia. No ei mitään. Lähdetään takaisinpäin, tulee pettyneinä. Niin joku on niin sairaan fiksu, että ajaa sit toiseenkin suuntaan samaan kameraan. Samaan kameraan ja 20 kilometrin ylinopeutta. Ai että! Tuli niin sanotusti, että varmaan sanotaanko $400 lihapullat ilman lihapullia. Kyllä. Siinä on kaate kohillaan Ikealla. Mä tarvitsen tämän kyltin takaa selkään. Se sun rekkas ei oo vittu niin leveä, et sä et mahtuis kääntyä siinä. Paina kaasua, poika. Kaasua! Jos te ootte yhtä heikkohermoisia liikenteessä kuin meikäläinen, niin en suosittele tulee Australiaan. Nää kuskit ei osaa ajaa sit tipan tippaakaan. Mä en yhtään ihmettele, että täältä ei tuu kuin yksi ammattiurheilija tai moottorurheilun ammattilainen Daniel Ricardo. Nää on niin susi piaskoja, kuljettajia kaikki, ettei mitään järkeä. Siitä 25 kilsan tuntinopeuden kurvi. Arvaan mennäkö satasta. Siinä oli firman työntekijä, tuli vastaan. Herra jestas. Työntekijä, joka ei tee töitä. Ja niitä meidän firmassa riittää. Yksi suomalainen sellainen, Ilari, iso pakkala. Hetkinen. Kyllä minä sanoisin, että tuo meni ihan väärin. Katohan tuota.
5 minuutissa 10 kilsaa otettu tämä paikka. Ei oo mikään turha jätkä. Aikamoinen kulliraski. Niin, kulliraski. Rallikuski. Tööttäsit. Tööttäskin vielä. Sitten lähdetään hikoilemaan. Ai et työntekon kivaa, työntekon kivaa. Moro. One eternity later. No nyt sain kameran takaisin. Homma nimi on siis semmonen, että Otto lähti 2 tuntia aikaisemmin töissä ja mulla oli kamera tuolla luotossa etutaskussa, niin sen takia me ei saanut kameraa aikaisemmin, mutta... Nyt se on perjantai. Perjantai ja kattokaa te eteen. Oh fuck, I need my phone actually. Secret camera again. Can I have a kiss? Oh. Niin. Tuolla varmaan lähti sydinreaktorikin käyntiin. Herranjestas, nyt alkoi kyllä koko vajaa huoju. Näin sitä tehdään mörköpojasta. Aika kannustaa tässä. Tomorrow. Okay, cool. Okay, that's perfect. Ollaan poikien kanssa menossa katsoa vähän vesiputouksia. Hei. Pojat lähti hakemaan passeja, koska muuten me ei päästä kaljalle. Kumpaan suuntaan? Vasen. Taas. Mutta mehän mennään sitten taakse. Niin mennään. Niin, me mennään tällä vitun navigaattorilla, että haluaisitte mennä navigaattorilla. Niin, mä oisin tullut sieltä Orolta. Mä voin kyllä ajaa, jos tää on niinku tota... Jos tää on... Mitä? Mä kännisin ajaa. Tää on ihan tämmönen vaale. Hyvä, hyvä. Ville. Kerppaa sen nyt tää ajatukset, millä meiningillä mennään, mikä fiilis? No comments. No comments. Meni ihan jumi. Oikeelle. No herra kuljettaja, mikä on teidän fiilikset tähän kaunisen lauantaipäivään? Aivan uskomattoman paskat. En usko taas paskat. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin. Loppu. Nyt saavuimme tänne. Les Mourdieu Fallsille. Tässä on Otto ja Ville poika, tässä minun eessä menevät
on muuten tosi huono spiikki. Oi kun pojilla on mukavaa. Aivan luontoretki. Ai jättä, otas käsi kädessä. Käsi kädessä kuljemme. Oi kyllä. Kyllä huomaa, että pojat nauttivat. Oi, täällä näette paikallisia kiinalaisia turisteja. Ei herätä, on se hirveä kävelemassa. Oho! Täällähän on. Täällä on värikkäitä ihmisiä. Kylläpä on pojilla reipas tahti. Kyllä on mukavaa täällä. Oho! Sivarissa kävelen tälleen. 1, 2, 3. Kosteen, kosteen. Joo, niin tarkoitus siis mennä tänne sillalla istumaan, se on kaikki paras paikka. Onko? Joo. Mitä sinne pääsee? Se pitää aina yli, mutta täällä on näitä pitkin. No en näe. Siinä periytään. Takaraivon takana näette keskustan. Pertti itsessään. Se on Pertti keskusta. Poikien kanssa tehtiin vähän laiton temppumenttiin tosta aijan yli. Virran mukana tuon. Olisiko liukas tuo kivi tossa? Uhuhu! Mitäs nää paskiaiset? Ne on sellaisia paskiaisia, että jos ne on punaisia, niin ei kyllä istuta pätkä. Tai siis violetteja. Ne puree pitkään. Mä vedän mieluummin tähän. Poro, käärme takana. Ei! Vitsi, vitsi. Joo, joo, se ei täs mitään panikkia tällään. Ai. Tämä se on elämä. Villellä oli, ei Villulla oli myös joku pitkän eläin. Mikä se eläintarhapuisto se on? Suoja luonsoilla oli mielessä. Se on siellä White Man's Parkissa. Ai White Man. Thank you.
Mitä tuo musta puu tuolla on? Musta puu. Mustaa puu. Se varjo. Eikä oo. Eläkehtä, ei toi nyt varjo voi olla. Ihan selkeesti jotakin mustaa puuta. Papumaijoja. Pojilla on niin tyytyväistä ilmettä täällä autossa, kun villu ajaa. Kerrankin. Kyllä on mukavaa. Mukavaa. Onko otella mukavaa? Meillä kaikilla oli niin mukavaa. Kyllä Villellä on mukavaa. Olla mukavaa. Mullakin on mukavaa. Tuolla noin menee Otto ja Ville. Otto ja Ville, otetaan Ville. Ja on poikien kanssa tämmönen pikku lauantai-ilta tässä. Lauantai-ilta kello 2. Niin. Kyllä se iltahan vasta nuori. Se oli sekopää. Tota mäkään oo tehnyt. Mitä vittua, täällä on jengi ihan sekopäisiä. Niin on. Ei mitään järkeä. Mä vaan sen takia hyppää varmaan vittu, kun mä en saa sitä ylös. Niin. Oikein kaveri kiipäs suoraan. Kiipäs suoraan tuota kalliota ylös. No sitä just ylös, mä ajattelin sillä, että joo. Mitä tuolta menee joku polku? Sitten mä katson, Ville on tuolta reitti. Ville, anna mennä. Nyt on setit valmi. Se on kuvaamassa. Don't touch the scissors! Don't do that! Please! I will not you... Jännittää. Ja tää klippi just. On Ilari poika. Seuraava uhri. En muuta kuin 15 metriä alas. Täällä tosiaan sitten... Täällä on bullsharkkeja tosissaan. Mä voin näyttää sinne mun mielestä helpomman reitin. Kyllähän tästä... Riippuu millainen kiipeilijä täällä. Kyllä meikö aika kova. Täältä.
Oho, laita tohon vaan se. Tästä. Joo! Olihan toi vitu make. I'm filming. You have to do it now, yeah? It's filming, fun. No pressure. 3, 2, 1, go! For Jesus! Tuolla on hai. Hai menee tossa. Joo, joo. Ihan kuin ois ollut. Ei se varmaan ollut mitään, älä huoli. En mä siis saa, että mä haluan nähdä. Mä oon itse kanssa sukeltunut aika paljon, et se ei nyt silleen. Jaa. Otta vaan nyrkkelee niit nenää, no worry. Ei mä kuvaan, joo. Ei paine. Mä oikeesti vittu tipun tauma kiipeen. Etkä. Kuinka sä värit olet? Hei Ilari! Mitä? Jätkä ei ilmoittanut yhtään! Ihan hullu kaveri! Jätkä ei ilmoittanut yhtään, Ilari vaan katseli tulevaisuuteen. Täytyy nyt mennä pelastaa toi uusi. Hyvästi. Siellä menee isää. Isää valasi, siellä tulee perässä. Poika valasi. Eikä tee pikku jäynä otolle. Otto on kirjannut sen kännykkää. Nyt on pitkä, että se on aivan rikki. Katsokaa, kun se tulee. Kato, sieltä tuli mestari. Molemmat auki. Oho. Oho, niin onkin. Herranjestas. Se on hai kävi syömässä, nappasi palasen. Täällä on just niitä bullsharkkeja. Siis 10 kiloa lähti tostakin kohti. Kato, tossa just hampaanjäljet. Ai, on kyllä. Otto. Ei. Mitä? Uusiksi. Otto. Mitä uusimpi? Ei jumala. Käy hakee. Mä tää sutsen. Ei tekää oikeesti vittu mun puhelimeen. Ei jumala. Mä heitti mun puhelimeen. Niin se on tuolla, älä huoli. Me hakee, se on kelluva. Se on kelluva, sun pitää uudelleen hypätä. Älä kuva lähtee seuraavaksi. Hauska pränkki. Kaverin kännykkä. Pränk. Just a prank. Otto pölli meidän kännykän, koska meikä teki pränkin silleen ja heitin sen kännykän järveen. Mä heitän ton kohti järveen. Niin, okei. Okay. Annappa sen tän. Backflip 101. This is how you do a backflip. Herranjestas, mä en kyllä, en lähde tuohon leikkiin ollenkaan. 8:01 PM. Otto on vielä ihan tajuttoman vihainen meikälle, me ei kestä tajua se sun mikä... Tein vaan sille pränkin, mutta sun vielä vihainen siitä jostain syystä. Otto. Oot sä vielä vihainen sitä? Meni vittuun sitä oikeesti vittu. Hää? Se meni vittu, tiiä mä, että siinä meni kaikki niin, mutta kun se meni kaikki mun vittu valokuva. Se oli prankki, se oli prankki. Kamera! Se varmaan oli jo! Se oli prankki! Se meikä todellakaan tajua, minkä takia Otto suuttunen paljon tosta, koska se oli vaan vitsi. Kyllä se loppuus on aika hauska siis silleen. En tiedä. Kaveri on vähän... Varmaan rankka viikko ollut kautta. En tiedä. Tuolla se nyt on keittys. Touhuilee yksiksi. Ei puhu meikä. Minä tein semmosen... Semmoisen anteeksi pyyntörumman tuossa otolle.
Ja ajattelin esittää itsen sille. Toivottavasti tämä toimii nyt. Otto! Otto! Voitko tulla tänne? Ei. Otto, tunny. Tää on tosi tärkeä. Otto! Tää on tosi tärkeä. No mitä nyt? Istu alas vaan. Istu vaan alas. Tää on tosi tärkeä. Mikä ongelma? Minä tein sulle pienen runon. Joo. Heitin kännykät mereen. Toivon, että lähdet menee. Oliko se joku vastaava? Ihan vitu jees. Tämä on... Minä tahan, että me nyt ollaan vaan hiljaa ja minä lausun tämän runon. Tämä on tärkeä. No, on hiljaa. Otto. Olet maailman paras jätkä. Otto, olet maailman paras jätkä. Suusta sinulle puuttuu sätkä. Mutta se on hyvä vaan. Ei vittu, en mä vittu. Ei jaksa riidellä enää. Sovitaan tää jo tänään. Olet todella kaunis. Mennään keittiöön ja syödään yhdessä nauris. Anteeksi johon! Toi oli ihan hyvä yritys. Mä en ymmärrä. Et sä tarvitse, että oli ihan hauska vitsi joo. Joo. Näillä mennään. Se ei vaan oikein onnistu se vitsi. No elä nyt vittu jaksaa enää. Tein sulle runoja kaikki. Oot se joku... Mulla on aivan sama. Mä en jaksa enää. Vitsi vaan. Mitä vittua ajat sen kohdalla? Kylläpä tuntuu, että kivi tippui sydämeltä. Oton kanssa tehtiin sovinto tuossa justiin. Et oo nyt vittu veikkaa se liha. Tehtiin sovinto tuossa justiin. Otto on ollaan nyt väleissä. Kaikki on hyvin. Niin. Onko ruoka valmista jo? Se on lihasta, joka on tehdä. No, minä voin leikata sen. Niin mä ajattelin, mä sen kännikan maksun heti vittu. Eikö ylikyksessä? Huomattako, että toi jätkä vaan jaksaa jatkaa? Siis, miten kauan se vitsistä? Mä en jätä välittää enää. Jos sä tahdot niin... Jos sä tahdot niin... No niin... Nyt on aikaa olla säädettä. Joo. Nyt koko päivänä tullut syödä. Sula suu. Mitä osaa toi oli? Perfetto. Hyvä. Niin hyvä puuta. Siinä oli tämänkertainen vlogi. Toivottavasti tykkäsit tästä pätkästä ja jos tykkäsit, niin tykkäätkää tästä videosta. Tilatkaa kanava tuosta keskeltä, jos tykkäsit videosta. Jos te tykänne, niin tilatkaa silti, koska keltä saan pois. Joo, moro. Ai mitä? Tämä oli ihan nappi. Vähän aikaa katsoin. Ei, mitä? Nyt mä lähtee. Mä lähetkin, mun lähetkin kasvataan vielä itse.